Tervetuloa uuteen tänään aloitan mun kaverin kanssa Forttia. Katsotaan mitä menee. Mennään Northbankia rajalta siellä. Joo. Siinä mennään. Jep. Näkö vaan puskee kaikki vihut. No. Puskataan servu, niin ei kai siinä mitään. Joo. Haluatko se jotain hauskaa faktaa? Haluatko se tietää kivaa faktaa? Mä katon tässä toisella näytöllä Matin videoa. Katotko? Katon. Ulma. Ja siinä on itse asiassa sitten hän Eetokin mukana. Joo, muista myös tykätä siitä videosta, tilata mun kanava. No. Siis, mitkä videogrindi sulla on tänään? Ota mihin mennään. Ota, tiedätkö No, mitä? mihin me lähdemme? Mennään puskeen vaan. Onkohan... Ei tässä mä edes kannattanut kysyä koko... Matti, puhuit... Mutta ota Underworld Justin tosta. Vai onko Muuten se? Matti- Ei oo. Mä oon täällä ihan ylhäällä. Tiedätkö vaan sitten, joo, mutta on aika nopea kuolla. Kunhan Venä, näytyy tässä alhaalla. Tossa. No en tiedä, ei nää on niin hyviä. Mä... Yleensä. Hei, joku lentää. Joku jäi. Jäi. Kun mä tän mielellä. Hei Venä, tässä jossain nui. Venä, Jep. Matti, mä tarvin sun apua. Tässä mun vieressä on duo. Mun lähellä on duo. Mä oon tappanut jo duo, paitsi kumpikin meni knokkiin niin periaatteessa. Joo jäi. Mutta tässä ne voittaa tässä. Jos tää piikkaa. Mä en tiedä miten mä oon osunut tässä kerroksesta yli jokaiseen refleksiin tarkoita. Hei tässä. Ei mä missasin, jäi. Ei ollut hirveän hyvä. Tässä on duo, mulla ei sitten haulikkoa tietysti. No tuttu on mulla. Mulla on sulle täällä. Mä tarvitsen nyt. Mä sinne. DMR. Pitää lähteä vähän matkaa pois. Mä pystyn ampumaan ne. Muuten Jäi. kun mä katson tätä sun videoa, niin mun piti lopettaa se sen takia, koska en mä tajunnut, että kumpi siinä puhuu. Että puhuuko sä nyt vai puhuu? Ehkä tuolla sulla on sama ääni siinä. No niin muuten onkin. Koska se on mikis. Niin, Se on mikis kiinni. Kummas sä ehdotit että tehdään että te teette itse? Ei vittu, tää on ihan hemmetin lovi. Tärevaa. No nyt tää Finnus. Olisin saanut se, jos mulla olisi ollut Friendsi tai joku, mutta kyllä mä tykkään Hammerista enemmän.
källi. Teen viholle pikkukällin. Urho, mitä en maailmanennätys mulla on tekevässä? Me riputtaa mut tohon grimgateen. Tuohon ihan viereen. Saat ottaa ihan vapaasti. Heillä oli, he olivat vähän farmanneet rakkaa. Ja siis mä boksaan kyllä ehkä. Siis... Mitä maailman speedrunnia me tehdään? Mulla on 5 tappaa. Mulla on. Joo, Urho ei tarvitse edittää enempää. Mä heitän tän koulun. Sulla on 7. Eikö se sulla on 5, mulla on 2. Se on aika... Tää on joku maailmanennätys. Muuten kummas... Ehdotatko tossa videossa, että sä teet Eetukaan yhteistyötä? Eetu ehdotti, että vois jossain kohtaa tehdä. Mä sanoin, että hyvä idea. Ehdottiko sä tossa videolla vai? Mä en oo varma. Se on ehdottanut sitä eri paikoissa kyllä aika paljon. Mut mä myönnän, se on hyvä idea. Meidänkin piti tehdä silleen. Niin, voi haittaa vaikka tehdä kuinka monenkaan yhteensä, ei sillä väliä. Mutta jos joku ihmettelee silleen, Saat- sulla on kaksi näyttöä, kun sullahan on niitä randomit, että ei tiedä millä pelaa, niin mä pelaan läppärillä. Mulla on tässä läppärin Niin. menossa. Niin, Onks tää hyvä? Näyttää hyvältä. se on vähän riippuen, meni kattoo milloin mä oon katseltu. Siinä yhdessä videossa, mulla on vitsi yksi kasvoi kerta niinku keskellä yötä ja jumala. Mä menen ottaa bossi. Mikä se Anderis olikaan? Underworld? Se on SMG, tää on tää niin Grimgate, täällä on haulikko. Ei, älä vielä. No. Joo. Onks tää joku... Tää on sudenmetsästysase. Tää tekee 111! Anteeks! Mitä? Tää niinku... Paras näihin susi on tyyliin tää DMR. Se vie AR on mua tosi vähän, kun näitä susi ampuu. Oi, se glitch on poistettu. Kato, tämähän on ihan kunnon glitchi. Hän on mun paras kaveri. Tai se nyt mun paras kaveri hakkaa mua matkiin. Hei, tää serveri Oi, on paras. Onks sunkin... Ampuuks suokin sun paras kaveri? Ei. Eiks se oli... Oi vi! Kiti! Urota. Oliks siellä se... Onks sillä sit... Hei, meitä ampuu oikein. Pitäisikö mun olla huolissaan? Ei, mä menen tappassa. Koita ampua. Jäi. Ei osannut mun OPlla. Onks toi... Mä vähän ei Discordissa tässä. Onks tää Siphoni? Ei, tää on se Cerberukse. Hei, mennään puskeen toi medaljonia. Se on hyvä idea. Mennään mä nopeasti. No mä oon jo kohti Ines. Mä oon Ines tällä hetkellä. Mä tuun sinne. Tässä on leikkikavereita. Onko hyvää? Ja se käyttäytyvät yhtä passiivisesti kuin mun paras kaveri eli Cerberus. Niin sitten mä neijän mun kalpaa. Siinä on tossa 60 tähän. Mitä mä en osu? Mitä mun aimilla vaihtuu kävi?
Melkein kräkki. Muuten Venä, tässä vieressähän oli se yksi miini. Kukakohan on soturin ninja? No, tää on tää medalli. Hei Matti, se on tää mun takana. 101. Sä saat sen. Ota. Jäi. Oi vittu! Mua viivotaan jostain. Tää osas rakentaa yhden seinän. Mä en tiedä, onko se Tää jätkä on legit rännäämismestari. No muistaaksä mitä sä meinasit laittaa mun nimeksi? No joo, älä kerro sitä kun mä oon striimissä. Joo, mä oon vähän lovi, mut mä sain tossa ihan vähän äijää kyllä. Joo, toi äskeinen niin se kyllä rännäs vähän enemmän kuin normi. Tuotta tää. Mä vedän tästä Mä sain sen tyypin kyllä. Käykö mä otan tää SMG? Haluatko se pedali onkin? Joo, mä en tarvii näitä uusia. Mä en muista mikä tää symfoni oli. Ne on ihan hirveä huonoja ne uudet aseet. Eikö siis nyt ne on ihan hirveä huonoja nää myyttiset, nää Cerberuksia näitä. Mä pidän mieluummin autosta. No onko tää Cerberuksia ihan ok, mut kyllä mä mieluummin otan Legehammerin Rankedista. Rankedista mä voin ottaa Cerberuksia tosi jäljellään, mut kyllä mä mieluummin ottaisin Epic, toi mikä tää on tänne. Mikä tää on tää Gatekeeperin Drammagilppu tää Cerberuksia, koska se niinku ne vois olla parempi, se on paremmat boardit. Joo, mulla on Sippo, niin mä en kanna hiiliä tällä hetkellä. Mä menen junaa kattoo, onko täällä ketään. Voi vittäällä joo. 13 tappua. Mikä killereissi nyt tästä tulee? No en mä tiedä, no me haluttiin huntata. Mennään oikein bounty ruinedissa, mennään huntassa. Mitä Normitsestis tämmönen? Farmapako puhutteja, no mulla on kultainen Ei tää, mikä tää on? Toi lähellä mä oon kyllä falleen. No miksi sä et kuollut? Mä luulen, että tätä sammakkoa pelaa. Nyt se on aika lättä. Kun sä tapaat sammakko, se antaa isomman lihaa kuin se itse on. Pääseeks muuten huomioon? Pääsen, Kerro mä sulla osoitteen. et hemmetis. En mä kerro. Se sentään saa pysyä salassa. Katso, Tuolla. se on tässä ihan. Tuliko hämmestoilla bilettää? Ilmeisesti. Tuossa on se tyyppi. Kräkki! Ilma! Tää koittaa. Koukku tappoo. Mä tapoin tän täällä Oh! koukun. Oh! Sulla on pakko katsoa toi klikki. Vitsi, sitä jätkä valkoittaa lähti sykyyn koko mammun tää ilmaan. Mä löysin Epic nipun täältä jätkä. Sä voit lauttaa tänne sä haluut. Täällä ampuu, mulla on Epic nipulla. Kiva kun tossa on 3. Tää on kiva kun tossa on 4 kopana. Miks mä en osu tälle nipulla? Toinen jäi. Mut mä oon ihan hirveellä. Varossa tulee. Mä en osu! Siis tää bullet drop on ihan kauan. Ja mä en muutenkaan kyllä osu. Mitä vittää tapahtuu? Mä oon Matti 17 HP. Mun nipuaime on niin suuri. Jäi. Siitä 50 HP:tä. Joo, mä otan tän Zeuksen, Mä hiilaan vedessä. Täällä on vaikka mitä ollut. Mulla on Mythic Inventory, mä myönnän, mä en tykkää tässä, onko se DMR? En.
Joo, kyllä mäkin otan mieluusti. Ei se DMR niin tärkeä oo. 17 tappaa! Oisko Venaari? Urho, tää on Tsugei. Nyt mulla on niinku myyrmenttiä tai sillä. Tuu, mulla on Tsugei. Joo, mä oon tulossa. Jos mä saatasin Aresin vielä. Jos ei se ole enää mahdollista. Hei, mennään saarelle mudaille aseille. Jos ollaan olisi Ares, niin... Siis silloin mä ottaisin sen medaljonkin kyllä. Vaikka se ei oo kyllä paras medaljonkin. Symphony on helposti paras. Oi vittu! Ei! Tuli niin lähellä, mä olisin tippunut saareen se kuollut. Mä olin ihan shokissa, mä vielä elän. Mä menen muodailemaan. Mä otan tän lipun tässä. Joo, sä voit ottaa, mä menen jo. Mulla ei paljon moodailtavia aseita. Mulla on scope, kun mulla on tää noin scope. Mulla oli 4, mutta mä vaihoin sen. Siis... Oi vittu, oiketa! Mitä? Mä kuolet yli botilta täällä. Vähän karkuun. En mä lähde. Tälläkin oli bot. Jäi. Mä koitin snaippata niillä. Mä ihmettelen musti puaimia edelleen. Kolme pallia. Annettu sieltä. Ui, mä olisin laama. Mulla on melkein käppirakset, että voit pitää. Mulla on käppi. Kato, siinä on veterin botit, niin se ampuu tiukkaan. Joo, mä en ehkä mene. Mä olin siinä just faittamassa niitä randomeita. 19 tappaa euro. Vedetään 20 pommia euro. Vedetään 20 pommia. Jos mä... Siis nää veterin botit on oikeesti hyviä. No niin. Kun ne osaa rännätä ja ne jotenkin osuu. Ne buffattiin niin helvetisti chapter 5. Tässä on. Silloin kun mä pelasin teillä, kun me pelattiin teillä Fortnitea, muistat kai? Joo. Silloin chapter 4, niin kummat on parempia? Wildcard vai toi? Mitä veikkaat? Wildcardit helposti. Chapter 2 nyt ainakin, ei muista kuin hyvin ne oli. Kun äijä saa sen Mythic Havokin siitä. Siis ei pysty vaan hittaa 200 pelkästään. 200 se... Hei! Siis... Mä en just hypännyt Jäi. tuolta yhdellä hypyllä tänne. Mulla oli 3 dashia. Sitten mulla oli tää aspect of tää. 20 pommiurhaa! Vitsi. Hyvä. Tuplavedät sätti. En voi sanoa tuplavedät sätti. Jotkut on yrittänyt Skybaseaa tonne, kato. Joo. Matti, onks se jotain movementtia sun Invisible Shadowfalliin? Ei mulla mitään itse asiassa movementteja. Mulla oli flowberry siitä. Sitten kun se on 2 vastaan 1, jos se on. Niin. Tiedätkö mitä me tehdään? Mä lähden Skybaseaan, koska mulla on nää dashit. Voi. Niin, et me nähdään se vihu sieltä. No, sä voit ottaa tän snipun, jos sä haluat. Ai minkäs nipu? Mikä skouppi siinä on?
4 jaksoa, kun mä löysin skoopittavassa nipukuvaa vastaan, jos mä tykkään siitä, niin mä unohdin ja mä pystyisin removaan skoopin tuolla ylhäällä. Niin mun oli pakko ottaa se. Snipun modes mulle itsellä on mitenkään hullun väliin niinku jos miettii. Kun se nipun saa, koska se nipu on ihan hemmetin vaikea löytää. Hei Venä, mun luona. Mäkin näen. Mun pitää nyt käydä vessassa. Varo sit stormiin. Et sä muista mikä mä oon. Mä unohdin. Metalliboksia sit käydään vessassa. Mä käyn vessassa jos väliset. Joo, sä ehkä kuolet sit jos vaan. Ja sä et mene mihinkään. Mä olen nyt missasin tuolla. Siitä tuli voitto. Mitä sä teit siellä vikalla vihulla? Niitä oli 2, mä glitchasin. Mennä lobbyyn. Kuinka tappoa sä sait? En mä tiedä, varmaan joku 7. Mun mielestä mä sain 7 tai 8. Mitä 24 tappaa? Jos mä sain 16 tappaa. Mulla ois sulle ehdotus. Mikä? Publikilla. Ok! Pitäisikö tiimaa? Muistat tilata tätä koravaa ja tykätä videosta. Leikitäänkö- Nyt tää video tässä. Nähdään. Joo.